Moikka kaikki ja tervetuloa seuraamaan mun tallipäivää. Eli tänään mulla on tämmönen ihan normaali tallipäivä ja mä menen siis ratsastustunnille. Ja näyttää siltä, että me mennään tänään esteitä, koska kentälläkin esteitä tällä hetkellä on. Ja sitten mulla on tänään myös iltatalli, eli päästään näkemään sitten vähän, että milleen se iltatallikin oikein tehdään. Eli kuten näette, tuolla kentällä on menossa estetunti ja varmaankin sitten myös mun tunnilla mennään estetä, koska tuollakin nyt mennään jo niin. Ihan ekaksi nyt mennään tuonne varustehuoneeseen katsomaan, että kenellä hevosella mä tänään ratsastan. Ja niin, koska noi hevoset tietysti kun tunnella käy, niin vaihtuu joka viikko, että millä hevosella menee. Ja viime viikolla mä menin Pompulalla, joten tällä viikolla mä en varmaankaan sillä mene. Ja Pompula on siis mun hoitohevonen. Eli selkeästikään mä en tänään mene Pompulalla, koska no siellä Krisella jo ratsastaa sillä. Mut mä toivon, että mä voisin mennä tänään sitten vaikka Kristolla, koska mä en oo mennyt Kristolla pitkään aikaan, niin se on kuitenkin kai ihan superkiva heppa. Eli tosiaankin sitten kun mä katon millä hevosilla mä meen, niin mä laitan sen kuntoon tässä, mutta mennään nyt katsomaan sitä tuntilistaa. Okei, eli tänään on maanantai. Elikkä selvisi, että mä ratsastan tänään Starilla, eli en päässyt Kristolla, mutta no Star on melkein yhtä kiva. Mä en ole sillä hetken ratsastanut. Ja tänään on siis maanantai ja mä lataan tämän videon YouTubeen huomenna. Ihan ekaksi nyt laitetaan noi Starin vössöt turpoamaan, että ne on sitten valmiina tunnin jälkeen. Ja kaikki tallin niin kuin hevoset saa pellavarauhet tuolta pari desiä ja sitten se turvotetaan ja laitetaan vähän elektrolyyttiä kans ja annetaan ne turvata ja sitten lisätään niin kuin vettä sekaan tunnin jälkeen. Eli tämmöinen yksi mukillinen pellavarohetta ja tässä on sitten yhteis 2 desiä ja sitten laitetaan vähän lämmintä vettä sekaan ja elektrolyyttiä pari lusikallista. Ja sitten vielä vähän elektrolyyttiä. Nyt on myös nyt tuolla turpoamassa ja seuraavaksi katsotaan, että minkä satulan mä laittasin. Ei varmaan tule kenellekään yllätyksenä, että me otetaan toi musta satula, koska no, me mennään estetä, niin miksei sitten oteta estesatulaa. Viedään ne varusteet sitten tonne ulos hoitopaikalle valmiiksi. Eli tähän näin. Sitten haetaan vielä suojat ja harjapakki tähän valmiiksi. Mä olin miettimään just, että missäköhän Ella ja Siiri on, koska niitä pitäisi olla tässä samalla tunnilla mukaan. No, kai ne tulee pian. Mä oon kyllä aika ajoissa, koska mä halusin olla niin kuin ajoissa, että mä kerken kuvata nämä kaikki videopätkät. Eli suojat. Ja otetaan varmaan noin mustat, koska ne mätsää hyvin sitten. Ja näistä harjapakeista toi tämä liilo, tummasinen, mikä tämä väri nyt onkaan, niin tää on Starin ja tuon Kriston yhteinen. Nyt on kaikki varusteet haettu valmiiksi. Ja sitten enää haetaan Star tarhasta. Itse asiassa Star on nytten tässä tarhassa, että ei ole pitkä matka hakea sitä. Star on tässä tarhassa ja... Ah, Ella on tuolla! Moi Elina, kuvaatko sä maideita? Jotain semmoista tallipäivävideoa yritän väkertää. Joo, mä menen tästä häiritsemästä, niin sä voit jatkaa. Et sä häiritse, mut okei. Eli otetaan tästä tää riimu ja sit avataan portti. Star! Tuu tänne! Tässä on siis Star, monille varmaan tuttu, se on ollut tosi kauan täällä Rampon tallilla. Joo joo, mennään! Mennään tonne sitten hoitopaikalle. Noin, hienosti on Star tässä ja nyt mä otan tuolta harjan ja alan harjaamaan. Eli harjataan ihan vaan Star kokonaan läpi tällä harjalla, ettei ole mitään likaa missään tai mutaa jaloissa tai muuta. Nyt on suojat jalassa ja seuraavaksi laitetaan sitten satula. Täältä hopp ylös ja sitten liuutetaan tähän oikealle paikalle. Ja satula vielä kiinni. Sitten otetaan suojat ja laitetaan ne
Ja mä oon itse asiassa just hyvissä ajoin, koska ne on nyt lopettelemassa tuo tuntia. Me ollaan nyt Starin kanssa valmiita, mutta vielä pitää odottaa, että noi toiset tuntilaiset tulee tuolta kentältä pois, niin me sitten päästään sinne. Ja mä ajattelin, että mä voisin tehdä tuossa ratsastuksen ajan semmosen voice-overin videon päälle, että mä laitan kameran kuvaamaan ja kesken paria mun kaveria kuvaamaan niinku meidän ratsastusta. Ja sitten mä jälkikäteen niinku äänitän siihen päälle ja kerron vähän tunnista. Mut joka tapauksessa me nyt tässä ootellaan Starin kanssa, että noi tuntilaiset tulee tuolta. No niin, eli tästä alkaa nytten tää voice over. Mä en oo tämmöstä tehnyt niinku ties milloin, mutta joo, eli tässä mennään aluksi ihan alkukäyntejä. Ja kuten huomaatte, Starin toinen suoja on vähän väärässä kohtaa, ja me ei huomattu sitä kuvasta paljon myöhemmin tunnilla, joten te joudutte nyt kärsimään ja kattuaan, kun se suoja on tolleen huonosti, vaikka mä yritin pistää sen silleen, että se ei irtoaisi. Mutta joo, mentiin alkukäyntejä ja niitä joku 50 minuuttia ja sit alettiin tulemaan alkuraveja ja tullaan vaan niin kuin ympäri kenttää silleen, että saadaan kaikki lihakset lämpimiksi ja lihakset auki, et ei tule tossa vaiheessa mitään puomia tai muuta, vaan mennään vaan ihan ympyröitä ja semmoista, et just niin kuin silleen, että saadaan kaikki paikat auki. Ja tossakin jo tuntui vähän siltä, että Star oli aika laiska, mutta mä yritin vaan olla niinku rahassa ja mä ajattelin, että Estelle sitten varmaan niinku syttyy kyllä. Mutta joo, alkuravea tullaan ympyröitä, vaihdeltiin suuntaa ja semmoista peruslämmittelyä. Ja varsinkin kun ollaan nyt estetunnilla, tai oltiin tossa, niin ihan super tärkeetä, että lämmitellään kunnolla, niin ei se tuli lihakset kipeäksi Starille. Hetken päästä alettiin sitten tulemaan ravissa tota sinistä pientä huomikasaa, kavalettia tuossa keskellä, ja sitä ihan tultiin vaan ravissa ja vaihdettiin siinä sitten suuntaa. Ja kuten tässä ehkä huomaa, niin Star on vähän laiska, jyryi vähän käskymäistä nostaa jalkojaan, mutta joo, sit lähdettiin tulemaan laukkaa, ja taas oli vähän tahmeeta, mutta mä ajattelin, että kyllä se tosta vielä vähän syttyy, koska sit kun aletaan hyppäämään, niin yleensä hevoset sitten innostuu. Ja tultiin laukassakin tuota sinistä kavalettiin tuossa keskellä, tai mikä toi nyt on, ja vaihdettiin siinä laukkaa, eli lämmitellään laukassa. Ja laiskuus huomattiin, puomi tippu, ja tultiin sitten uudestaan, ja se meni jo paremmin. Star on mennyt tosi hyvin, mutta nyt mä annetaan sille hengähdystauko, kun saatiin perkattua kunnolla laukassa ja ravissa, niin nyt Star saa vähän aika hengähtää. Sitten lähdettiin tulemaan taas ravissa noita puomeja, mitkä oli tuossa reunassa. Ja näin meni itse asiassa tosi kivasti, vaikka mä vaan joudun vähän niin koko ajan käskemään Staria, niin kuitenkin askeleet osu tosi hyvin, paitsi tuossa ihan. Mutta kuitenkin tullaan noita puomeja ja siinä just niin kootaan hevosta ja harjoitellaan sitä pidättämistä, että hevonen ei lähde rynnimään noilla. Ja se meni suht hyvin. Tässä alettiin sitten tulemaan kavalettia, lähestyttiin ravissa ja sitten kavalletin päältä nostettiin laukka, ja tää meni tosi hyvin. Ja niin. Ja sitten tullaan tätä toista kavalettia tota korkeampaa, ja sitten tullaan ihan laukassa molemmista suunnista. Ja tääkin meni ihan moitettomasti. Star oli ihan vieläkin laiska, mutta se kuitenkin hyppäsi niinku niiden yli. Anni nosti nytten noin molemmat kavalit tommosiksi isoiksi, ja nyt me tullaan niitä vissiin tai semmoiset harjoitellaan niinku tiukkoja kurveja jotain tämmöstä. Eli ideana tässä tehtävässä oli harjoitella tiukkoja käännöksiä, kun esimerkiksi kilpailuissa tehdään uusintaa, niin siinä on yleensä tosi tiukat tiet. Ja se ei ihan onnistunut, mä en tukenut tarpeeksi, tuli huonot askeleet, ja tää seuraava tuli sitten paremmin. Ja tultiin vielä toisessa suunnassa, ja tää onnistui paljon paremmin, toi oli jotenkin paljon helpompi lähestyminen. Ja ei hätää, Star saa kyllä aina välillä levähtää, kun Anni tekee noita esteitä, niin se saa kyllä välillä hengähtääkin. Mutta joka tapauksessa alettiin tulee vähän noita isompia esteitä sitten ihan laukassa. Eli tultiin ekaksi tää vihreä ja sitten tuolla sinisellä vaihdettiin laukka. Ja tää meni nää ekat kerrat oikeastaan tosi hyvin. Ja sit tullaan vielä toista suunnasta, eli vähän niinku käänteisesti toi. Eli sininen vaihdetaan laukka ja sitten vihreälle. Ja nää meni molemmat tosi hyvin. Star on nyt mennyt vähän laiskasti, mutta Anni tuossa nostaa näitä esteitä ihan just. Niin joskus Star sitten vähän syttyis. Joo, no kuten seuraavaksi huomaatte, niin Star ei mitenkään syttynyt. Ja tää oli kyllä myöskin vähän mun oma vika, koska mä en tukenut tarpeeksi. Mutta niin, näette nyt mitä sitten tapahtui. Mä sain sen videolle! Ja
Ja totta kai tärkein asia tommosessa on se, että mä sain sen videolle, mutta tultiin uudestaan ja tää meni sitten paljon paremmin. Nyt mä oikeasti keskityn siihen, että mun pitää viedä Star sen esteen yli, että se ei mene automaattisesti siitä. Tultiin sitten pientä rataa tähän loppuun vielä kerran. Noilla samoilla korkeuksilla ei lähdetty nostaa liikaa, koska Starilla ei selkeästi ollut hyvä päivä esteiden kanssa. Niin tultiin vaan tommonen yksi rata sitten, niin ei lähdetä väkisin sitten tekemään mitään, jos ei ole hyvää moodia. Ja sitten tietenkin loppuravit ja loppuravien kautta loppukäynnit. No niin, nyt on tunti lopuillaan, me vielä kävellään ja ravataan vähän. Mutta mä tipuin, mä en tiedä milloin viimeksi tippunut. Oh, no, tuli sitten tiputtua taas kerran. Kakkoa pitää leipoa huomiseksi. Mutta tosiaankin siis, tunti meni ihan hyvin. Star oli vähän laiska, mutta loppukohden parani sitten. Eli nyt vaan sitten kävellään ja vähän vielä ravataan. Tultiin nytten Starin kanssa tähän hoitopaikalle ja mä aloittamaan sieltä varusteita pois. Täällä alkaa pikkuhiljaa hämärtämään, kello on siis 7, eli mulla oli tunti 6-7. Ja Star menee suoraan tästä karsinaan ja sitten kun mä oon Starin hoitanut, niin sitten mä alan hakemaan muita tallin heppoja tänne talliin sisälle. Ja mä siis teen tän päivän irtallin yksin, mutta tää on ihan tuttua puuhaa mulle, joten ei oo mitään ongelmaa. Mä aion hoitaa Starin tässä hoitopaikalla, totta kai mä laitoin sille ton riimun. Ja sitten otetaan satula pois ja suojat. Satula pois! Noin. Star on vähän hikinen, vaikka se ei tässä näytä siltä, mutta mä harjaan sen vielä kumisuolla ja sitten mä ajattelin, että voitais mennä tähän pesupaikalle. Onks täällä vettä? On näköjään. Nyt viedään Star karsinaan ja se ei tarvi loimea, vaikka se nyt onkin märkä, koska tallissa on lämmin. Ja sitten aletaan ottamaan tämän vielä aikaksi Star, sitten viedään noi tavarat takaisin varustehuoneeseen ja sen jälkeen laitetaan rehut valmiiksi. Ja sitten haetaan muut hevoset karsinoihin. Nyt mennään laittamaan varusteet takaisin varustehuoneeseen ja päivätallilaiset on laittanut jo heinät karsinoihin valmiiksi yötä varten, joten mun ei tarvitse laittaa niitä. Ja sit nää vielä. Seuraavaksi alkaa kaikesta rankin osuus ehkä, nimittäin mun pitää alkaa laittaa kaikkien heppujen iltarehoja valmiiksi ja tässä tulee kestämään ikuisuus. Tullaan täällä tarhoilla ja viedään ekaksi Nuppu ja Fiona karsinaan ja sitten viedään loput hepat ja piattopaneellekin pitäisi viedä jossain kohtaa heinää, mutta viedään nyt ekaksi nää. On just alkaa laittamaan tarhoihin noita heiniä valmiiksi, että sitten kun hevoset viedään aamulla tarhoihin, niin siellä on heinät valmiina. Ja äsken vein kans noille pihattoponeille ton heinäsäkin, minkä ne saa joka ilta. Eli siellä on kaikki ponit pihatossa ja sitten on prinssi tuolla karsinassa. Mä vein sillekin heinät ja rehut äsken, kun mä tässä samalla olin. Ja nyt jaetaan noihin tarhoihin heinät ja sitten hevosille tonne päätarinen ponitalliin rehut. Joka tarhassa siis tarkistetaan, että siellä on heinää ja vettä ja vitsi täällä alkaa olla pimeätä. Ja kyllä, noi ruokipot jätetään tonne karsinoihin, ne saa sitten syödä siellä ja joo. Nyt on ponitallin kaikilla poneilla noi rehut ja heinät ja vedet ja kaikki kunnossa. Ja seuraavaksi mä vielä tarkistan, että kaikkien ovet on kunnolla kiinni, että ne pääsivät karkaamaan. Sitten sammutetaan ponitallista valot ja laitetaan ovi kiinni ja sitten siirrytään päätalliin.
Hyvää yötä, ponit! Laitetaan tää ovi kiinni. No, pysyy. No niin, nyt se pysyy kiinni ja sitten päätalliin. Ole hyvä, Misti. Lunalle siitä. Mitä? Lunalle on näköjään unohdettu toisen kuivausluomi päälle. Se on varmaan ollut hikinen, niin otetaan se nyt ekaksi pois, koska ei sitä koko yöksi tarvi. Seuraavaksi annetaan myös vielä mun rakkaalle Pompulalle. Ihana! Pompula on ollut mun hoitohevosena jo tyyliin 2 vuotta. Mä en ehkä kestä. Pompula on niin ihana. Joo, sori, pääset syömään. Niki sitten. No niin, nyt on kaikilla hevosilla ruuat ja heinät ja vedet ja kaasinoiden ovet on kiinni kunnolla ja silleen. Ja nyt mä varmaankin lähden kotiin. Ja joo, koska mä oon tehnyt täällä nyt kaikki hommat, mitä mun pitääkin. Sit vaan sanotaan öitä hepoille. Öitä! Nyt tässä vielä mä tarkistan, että kaikki on kunnossa ja tallialue on valmis menevän yöpuulle. Ei, mä olen vielä. Aina joku unohtuu. No niin, nyt kaiken pitäisi olla valmista ja kunnossa. Tää on aina tämmöstä, kun lähtee, niin pelkää, että jotain unohtuu. Mutta mä oon nyt käynyt tämän asian niin monta kertaa mielessäni läpi, että nyt mun pitäisi olla oikeesti niinku kaikki kunnossa täällä tehtynä. Mutta mä haluan kiittää teitä vielä, että kiitos kun katsoitte tämän videon ja toivottavasti tää tallipäivä oli teidän mielestä kiva katsoa ja seurata. Mut joo, kiitos kun katsoitte videon ja mä sanon teille, että hyvää yötä, vaikka ette ehkä katso tätä illalla, mutta hyvää yötä, moikka!